Ei tätä kaikki pysty syömään mitenkään. Ei tunnu missään. Mä voin sanoa, että kohta tuntuu. Nyt alkaa. Tulee hiuka. Vesi maistuu, hei. Onneks on maitoa ja... Oho! Ei. Ei kyllä. Hyvät naiset ja herrat, jälleen ilo toivottaa teidät tänne Seiskan alkuperäissarjan yhteistyössä Huukin kanssa. Homman nimi on Siivet suussa, vieraana yksi Suomen koripallohistorian kaikkien aikojen kovimpia, Hanno Möttölä, tervetuloa. Kiitoksia. Se on semmoinen homma, että aletaan vetelee kanaa huiviin. Tässä on eri voimakkuuksia näitä meidän tuotanoin koreja. Voidaan aloittaa ihan mediumista. Tilaisitko muuten itse ihan mediumia Huukissa? Kyllä mä varmaan tämän Buffalo hot miehiä, että vähän pitää löytyä potkoa, mutta kyllä totta kai mediumia, siinä on kastikkeessa kaikki kunnossa, niin sehän on erittäin hyvä. Sä oot Käpylän kundeja, onko sulla siellä jotain kulmakuppilaa, missä saa siipiä vai tuutko aina lakkikädestä tänne töölöön kerjäämään siipiä? Kyllä mä niin arjessa siipiä haluan ihan oma uuni tai oma grilli. Siinä tehdään mutta ei ole vielä näkynyt siipiravintoloita. Mitä sun kokoinen kaveri, entinen urheilija, sulla on pituutta mitä 3.17? Siinä 1.10 pois, niin ollaan lähellä. Joka tapauksessa voisi kuvitella, että sä saat aika vapaasti syödä mitä haluat. Vai miten tämä menee, että kuinka monta kilokaloria laskeeko sä tällaisen arjessa? No joskus nuorempana silloin tai yliopistoaikana, kun piti siihen maailman aikaa, piti olla aika iso ja raskas koripallolle, että pärjäs. Joo. Sellaisessa voimakoripallossa. Silloin kerättiin niinku kaloreita, nekin tietysti terveellä ruoalla, vähän eri lailla kuin koulun jenkkifudispelaajat, jotka meni McDonald'sin drivein niinku saavin kanssa, että täyttäkään noin ranskalaisilla. Mä haluan, että tuntuu hyvältä kropassa, niin silloin niin kuin edelleenkin, niin kyllä mä terveellisesti syön. Se on ehkä se huono juttu siinä, kun sä elät terveellisesti. Sitten jos sä haluat syödä jotain oikeasti vähän raskasta, niin seuraava päivä menee niin kuin pilalle. Jos koko ajan söis vähän skeidaa, niin sähän vaan jatkat sitä samaa. Sä et tajua, että sulla on skeidaa olo. Tiedän tunteen. Tässä meillä on Buffalo Hot, äsken mainitsitkin. Noin. Tykkäät siis tämmöisestä vähän makeasta ja vähän saa potkua. Joo, tää on aasialainen, niinku, siellä on tuppaa vähän olla makeampaa kastikkeet ja muuta, niin sellainen tulisuus. Siitä tykkää niinku, ehkä vähän enemmän kuin sit taas tosi pistävästä. Kuka on muuten kovin tai nimekkään vastustaja, kenet olet kohdannut parketilla? No varmaan Michael Jordan on varmaan, se on varmaan nimekkäin. Sitten varmaan meillä ei hirveästi nimekkäämmäksi mennä. Kobe ja Shaq ja muut. Joo. Ja Magic Johnsonin tavannut kasvotusta kyllä, että niin että Havaijilla yliopistoturnauksessa ja hän oli siellä että varmaan vietti aikaa vapaa-aikaa ja muuta siellä, niin tuli meidän treeneihin, tuli puhumaan meille, että mä ajattelin, että nyt mä kerrankin sanon mun nimeni, niin kuin se suomeksi sanoo, enkä mikään Mothola tai muuta, niin. Siksi se tuli. Piti esitellä vuorota, mä sanoin, että Hanno Möttölä. Sitten Magic sanoi, että what? Sitten mä sanoin uudestaan vaan pokkana ja siitä sain kyllä kuulla valmentajalta ja kavereilta, kun kerrankin sanoi, niin kuin pitäisi sanoa, mutta sitten mentiin takaisin Motoulaan niin aika nopeasti. Hanno Motoula. Joo. Sä oot entinen koripallotähti, nykyinen valmentaja, vaikutat myös Suomen koripallomaajoukkueessa SUS-jengissä, jonka kenties piti pelata jo ensi kesänä siis EM-kisoissa, mutta kävikin niin, että olympialaisten takia lyötiin vuodella eteenpäin 2022. Kaiken järjen mukaan nähdään SUS-jengi ulvomassa siellä parketeilla. Mikä teillä on tällä hetkellä tilanne, että karsinat on niin kuin nyt käynnissä? Joo, tosiaan olympialaiset kun siirtyi vuodella, niin meidänkin kisat siirtyi siitä ihan järkevästi vuodella. Meillä on nyt tässä marraskuun lopussa on. Saadaan olla isäntä FIBA Euroopan yhden karsintalohkon koronakuplassa ja tänne tulee Georgia, Sveitsi ja Serbia ja me pelataan tuolla Espoon metroareenalla pelataan kotiottelu
Georgia vastaan ja vierasottelu Serbia vastaan, niin kuin näin siinä meidän ohjelmassa lukee. Sikäli jos jossain pitää olla viikko hotellissa karanteenissa ja näin, niin mieluummin totta kai Suomessa ja ollaan. Se on ihan tässä mielenkiintoista. No niin, sitten aletaan siirtymään Suicideen. Oot varmaan syönyt ennenkin vai? En oo täällä, en oo. Okay. Kerta se on ensimmäinenkin. Huomaatko tän sävyn tässä? On heti paljon tällainen niinku punertava oranssimainen. Saattaako kuvattua? Osuuko tämä kameraa ehkä? Ja kastiketta on enemmän kuin edellisessä. Sä oot urheilumies henkeä ja vereä. Kaikki tietää, että sä oot hyvin menestynyt. Kulkeeko tää suvussa? Sulla on aika nimekkäitä pikkuserkkuja, nimittäin Ruudun kiekkoveljeksi. Ruudut äidin puolelta ja ehkä kovin saavutus varmaan, että edesmennyt ukkini niin voitti ton Kekkosen 110 aidoissa, oliko jopa SM-kisoissa tai jotain muuta. Okei. Okay. Se on, sieltä ei tullut mun, hän oli sellainen yli 195 iso mies, sieltä me itse ammennan ainakin näin koen, niin oma kokoni ja atleettisuuteni, jos se sellaista joskus oli. No nyt tietenkin, mikä kaikkia katsojia kiinnostaa, kysymys ylitse muiden, niin minkä takia sua ei ole koskaan pyydetty heidän Shouldersin hiusmainokseen niin tuomaruutua? Mikä tässä on nyt tämä homma taustalla? Jaa, olisiko se, että meillä ei tarvitse pitää kypärää, niin meidän hienot hiukset näkyy, niin ei tarvitse kasvattaa sitä takaruoskaa tuonne niin lätkäpelaajille. Niin ehkä me ei olisi tuolle hiusmalleina kuitenkaan niin näyttäviä. Niin, eikä sulla ole hiilisettä niin kuin tuomalla? Niin, se voi olla. Sieltä saadaan. Nää tuli vaan kuitenkin vieraalle. Ei, ne tuli vieraalle, niin pääsit loppumaan, ikävä kyllä. No niin, katsotaan maitoa tuossa vähän valmiiksi. Jos... Kannattaa ottaa, joo. Silloin kun näitä tarjoillaan ravintolassa, niin asiakkaan täytyy allekirjoittaa tällainen vastuuvapautuslomake. Koska me ei tietenkään oteta vastuuta mitään mistään ja myös kaikesta tästä vastuu on katselijoilla journalistisesti, niin ole hyvä ja anna mennä ja nauti. Okei, no niin. Siinä ihan näkyy niinku chili-siemenet ja muut mukana. Siinä on nyt oikeasti semmoinen kuvio, että kannattaa niinku lähteä maltilla. Joo. No, otan tuolla, mistä on vähän vähemmän kastiketta. Niin tää on se, että jos haluaa päästä taululle nimi, niin pitää lavioida toi kastikekin mukana. No niin, jätetään se vähän sitten niille julkisuuden hakuisille ihmisille se, että mä etukäteen, mä en lähde lapioimaan niiltä. Mutta katsotaan. Mun nimihän tuolla on jo. Katsotaan, mistä tää on tehty. Se on siinä varjoisessa kohtaa, se näkyy aika huonosti ja himmeästi. Mutta... Kyllä mä tähän yhtään jätän, mutta kyllä tää, kyllä tää menee. Loistavaa. Hei, mä en... Härnää sua enempää. Sä selviyt hämmästyttävän hyvin tosta. Ja toivottavasti tuo jälkiseuraamus ei ole liian raju. Jos on, niin mä annan päätoimittajan numeron sun. No niin, tällä tää menee. Kiitos kaikille katsojille. Jatketaan taistelua. Tsemppiä sinne koronapandemian keskelle. Ja katsotaan, miten pelit menee. Tsemppiä susi jengille. Kiitoksia. Kiitos.